Oikein hyvää huomenta ja hyvää tätä päivää. Oletko sinä onnellinen? Luulen, että me monesti vastataan tähän kysymykseen vähän varovaisesti. Tuntuu ehkä jopa hiukan överiltä todeta, että on onnellinen. Tai sitten sinne perään laitetaan, että no kyllä mä olisin ihan täysin onnellinen, jos olisi vähän parempi työpaikka. Jos taloudellinen tilanne olisi parempi, parisuhde olisi rakastavampi, olisi enemmän todellisia ystäviä. Tai sitten me vaan vertaillaan johonkuhun toiseen ihmiseen ja todetaan, että toi ihminen on onnellinen, mutta en minä ainakaan samalla tavalla. Psalmissa 23 sen ensimmäisessä jakeessa on sanat: Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Ne on nuoren paimenpojan Daavidin sanoja. Saatellaan sitä Daavidin elämää paimenpoikana, niin tuskin hänellä kaikki oli täydellistä. Lauma aina kasassa, ei susia eikä mitään muita vaaroja, aina täydelliset sääolosuhteet ja helpot työt. Tuskinpa. Luultavasti oli monenlaisia vaaroja ja vaikeuksia, ja silti niiden keskellä Daavid toteaa, että ei häneltä mitään puutu. Ja ydin on siinä, mitä hän sanoo ensin. Herra on minun paimeneni. Hänellä on henkilökohtainen suhde. Hänellä on yhteys Jumalaan. Hänellä on luottamussuhde. Kun tuntee hyvän paimenen, silloin ei oikeastaan ihan lopulta ja syvimmiltään puutu yhtään mitään oleellista ja tärkeää. Jeesus on tällainen hyvä paimen, oikea paimen. Johanneksen evankeliumissa hän sanoo: minä olen hyvä paimen, oikea paimen, joka panee henkensä alttiiksi lampaiden puolesta. Ja vielä: minä tunnen lampaan ja ne tuntevat minut, niin kuin isä tuntee minut ja minä isän. Kyse onkin siitä, että suostutaanko me tänäänkin paimennettavaksi kulkemaan Jeesuksen askelissa ja hänen äänensä kuuloetäisyydellä. Eli rukoilleen. Jos me näin tehdään, niin me voidaan sanoa niin kuin psalmin kirjoittaja: minun onneni on olla lähellä Jumalaa. Minä turvaan Herraan Jumalaani ja kerron kaikista hänen teoistaan. Kun sinulla on Jeesus, sinulta ei tänäänkään todellisesti puutu mitään oleellista. Kiitos taivaallinen Isä, että Jeesuksessa meillä on kaikki tärkeä ja oleellinen. Jää siunaamaan tätä päivää, niin että voimme Daavidin tavoin sanoa: Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu.